Niin, ja tästä tuli puheen ollen. Spotify Rap tuli kaikille. Niin tuli. Ja hyvää maanantaita. Tai tiistaita. Maanantaita tai tiistaita. Joo. Tai siis nyt, niin. Niin. Me äänitetään tätä nyt ihan niin kuin periaatteessa täysin reaaliajassa. Et nyt kun me äänitetään tätä, niin tämän olisi pitänyt tulla tänään jo ulos aamulla. Mutta tää tulee ehkä nyt tänään illalla tai sitten huomenna. Niin. Joten. Joo. Ja tää on ollut tällaista, koska meillä on aikataulut mennyt niin ristiin. On kaikkea, niin joo. Kyllä. Ihana elämäni podcast. Johanna ja Emma. Täällä, kyllä. Siis musta tuntuu, että siitä on ihan hiton pitkä aika, kun me ollaan oltu niin täällä. Mustakin. Mut niin siitä mustakin. On. On siitä jonkun aikaa. Joo. No lähdetään nyt sitten vaikka herkuista. Kävin tuossa ostaa äsken meille herkut ja tämä. Se on hyvää. Niin on. Siis Marabuun piparkakku appelsiini suklaa. Maistoin tätä ihan vähän aikaa sitten vasta itse asiassa ensimmäisen kerran. Mutta on todella makeata. Niin jo. Ei pysty paljon Mutta siis mä rakastan niinku Marabuun appelsiinikrokanttia, että sitä piparia. Ja nyt ne on niinku yhdistetty, niin. Sieltä. Kiitos, mä otan heti 2 palaa. Totta kai. Ai että. Mut siis melkein on joulu. Niin on. Ja mietin, että helmikuussa kun me palataan niin takas sorvin ääreen, niin me ollaan tehty tätä vuosi. Niin, ja tästä tuli puheen ollen. Spotify Rap tuli kaikille. Niin tuli. Ja ootan nyt, mä etin näitä. Etin vaan, koska siis mä en muista, mutta Herran Jumala. Siis nimenomaan me ollaan tehty tätä alle vuoden. Ja me olemme 140 fanin 5 140 fanin 5 suosituimman ohjelman joukossa. Eli 140 ihmistä. Jep. Ja tää voi kuulostaa niin kuin jollekin pieneltä luvulta, mutta meille tää on ihan helvetin iso luku. En todellakaan odottanut. En mäkään. Siis mä odotin ehkä jotain 2 ihmistä. Niin kuin, että me. Koska mulla on itselläni tää on top 5, tää on 5 mulla. Mulla ei ollut lainkaan. Ja mun miehellä oli 3. Joo. Et ei ole niinku me, eikä niinku. Niin. Ja sitten niinku 54 ihmisen suosikkipodcast. Jep. Ykkösenä vittu. Niinku 54 ihmistä. Ja nimenomaan se ei ole me. Ei. Se ei ole toi tuolla ylhäällä. Niin, kuka vittu tätä kuuntelee? Niin. Ja niinku ihan uskomatonta. Ei, mut ihanaa, hei kiitos. Kiitos kaikille. Niinku, kiitos. Jep. Et nimenomaan, no kaikkihan tätä sanoo, että tehdään vaan omaksi ilokseen. Mutta ei kun oikeasti, kun tää lähti vaan nimenomaan siitä, hei tähän nyt sopii meidän teemaan. Totta. Nimenomaan. Niin sopii. Mun nimenomaan, koska me tehdään vaan tätä niinku meille. Niin tehdään. Me halutaan puhua. Jep. Ja jotenkin niinku, kun sit miettii, että no voittehan te nyt puhua ilman mikkejäkin, mutta silleen, miksei jakaisi näitä asioita. Niin. Niinku. Ja kun tää on silti jotenkin niin erilaista, niinku, joo me voidaan puhua ilmankin, mutta jotenkin, että kuinka monen ihmisen kanssa oikeasti istut alas ja sä puhut jostain mielenterveydestä tai maailmantilanteesta niinku oikeasti. Jep. Uskomatonta. Siis on uskomatonta ja silleen, että jotenkin, no. Me tehdään tätä mun kellarissa. Niin. Tällaisessa pienessä huoneessa. Samaan aikaan kun kissa käy tuossa
metrin päässä vessassa. Niin. Ja silleen, mitä me katsottiin niitä tilastoja joskus, että ihmiset, jotka niin aloittaa tekemään podcastin, oliko se keskimääräinen jaksomäärä? Mitä paljon se oli, mitä ne tekee? Mun mielestä oli joku 5. Niin. Ja me ollaan nyt, Herran Jumala, tehty vaikka kuinka monta jaksoa. Niin monta, mä en edes muista. En mäkään kai me jossain 40 ollaan. Olisiko tää jakso 43? Hyvin me ollaan perillä. Tää on sitten 42. Noniin. Olit sä lähellä. Mut joo. Niin. Ja ei olla lopettamassa tosiaan. Ei. Että vaikka vähän onkin aikatauluongelmia, mutta kyllä me näistä aina jotenkin selvitään. Joo, niin mä otan nämä juomat. Joo. Okei. Okay. Tää on siis karpalolimu. Ja mä en ole ennen nähnyt tämmöstä. Siis karpalomehua juon välillä. Monena vuotta. Joo. Mutta mä en ole nähnyt karpalolimua ikinä. Siis muuten yksi niinku, ihan vitun hyvä niinku, drinkki. Karpalomehu, ananasmehu ja viina. Se on muuten hyvä, siis oikeasti. Tarvii testata toi ilman viinaa. Koska on se todennäköisesti ilmankin sitä viinaa hyvää, kun ei se... Niin. Mutta se on hyvä. Mä oon siis edelleen elokuusta asti ollut juomatta. Mä oon ottanut ehkä 3 hörppyä oluesta, mutta muuten ei tippaakaan. Siis... No en mäkään oikeastaan ole juonut. Et silloin tällöin viiniä. No silloin tällöin. A.k.a. jos ollaan oltu jossain syömässä. Niin. Ja sekin on ollut yli 2 kertaa, kun me ollaan tässä käyty syömässä. Vähän paremmin niin toi. Niin. Siis karpaloa. Niin. Mut ilman kyllä hiilihappoja on parempi. Niin on. Ja sit meillä on nyt tässä hetki aikaa ollut, kun ollaan nähtykään, niin mitäs kuuluu? Milleen elämä menee? Mitä sä oot tehnyt? Monta kysymystä. Hyvää kuuluu. Hyvin menee. Mä oon ollut töissä ja oon nauttinut kyllä töistä. Ja, mulla on ollut vähän niinku silleen sekavia fiiliksiä tässä lähiaikoina ja näin, mutta mulla oli ihan superkiva päivä perjantaina. Oliko se perjantaina? Joo. Ei. Lauantai. En vittu muista. Ihan sama. Joskus. Jompana kumpana päivänä. Kävin näkemässä tällaista tuttavaa ja käytiin ajelulla ja siis mulla oli niin hauskaa. Mä en ole niinku hetkeä nauranut oikeasti niin paljon. Se oli kyllä tosi mukavaa. Ja tarvitsin sitä niin sanotusti. Et sit, jos oli perjantai, koska lauantaina mä olin töissä, niin mä olin koko päivän ihan silleen, että mulla oli tosi kiva fiilis ja niinku silleen, että niin, en mä tiedä. Siis joo, vaihtelevaa, mutta siis pääosin menee ihan kivasti. Millaisia sekavia fiiliksiä sulla on ollut? No siis liittyen just tohon kämppikseen, kun mitä meillä nyt on ollut puheissa meistä, niin se, että kun on miettinyt sitä paljon, että onko se sitten järkevää vai ei, ja sitten niinku, niin. Eipä oikeastaan muuta varmaan ihmeellisempää. Ei ainakaan nyt yhtäkkiä tule mieleen. Niin tää oli niin yllättävä kysymyskin, että sä yhtään ehtinyt valmistautua. Siis oli. Niin. Mut siis musta tuntuu, että mä oon kanssa vaan ollut töissä. Jotenkin niin kun nyt kun tietysti joulukiireet ja kaikki, niin on hyvin paljon ihmisiä liikkeellä, niin toi ei sitä ehdi edes oikein pysähtyy töissä. Et mähän olin ton Black Friday viikonlopun töissä. Niin se lauantai 8 tuntia. Niin käytännössä olin ilman taukoja sen 8 tuntia. Et oli vähän semmonen raffipäivä sit muutenkin, kun teet yksin sen työn. Niin toi. Et mähän olin sen viikonloppu ja sit mulla oli vielä maanantai, tiistai, keskiviikko vapaa, torstain töihin taas. Ja nyt mulla oli viikonloppu vapaa.
Joo, vieläkin, mutta sitten kun oli lapsi, niin ei sitä tietenkään pysty olemaan ja näin. Niin nyt on niinku ensimmäinen päivä viikkoon, kun oikeasti pystyy olemaan. Niin huomaa kyllä, että on tullut tehtyä ja näin. Mutta onneksi töissäkin helpottuu nyt, että on pidempiä vaihtoja viikonloput tehdään 2. Tai Noniin. isommilla vaihdoilla, mutta kuitenkin, että ei olla siinä niinku yksin. Niin helpottaa. Ja sitten katoinkin, että se viikko, kun meni sanoa kuukausi vaihtuu. No, vaihtuu se kuukausikin siinä, mutta vuosi vaihtuu, niin mulla on 1 työpäivä. Huimat 1 päivä. Mutta joo. Mutta on mullakin ollut vähän semmonen niinku, jotenkin semmonen vähän väsynyt ja semmonen niinku vetämätön ja semmonen niinku, että mikä ei oikein niinku kiinnosta. Et ei niinku, ei jaksa ja ei kiinnosta ja ei niinku, ei mikään ole hyvin. Vaikka todellisuudessa kaikki on hyvin. Niin, tää just. Niin, mut en tiedä. En sitten tiedä, mutta kyllä se alkaa vähän helpottua. Hyvä sitten. Ja tosissaan me laitettiin nyt joulukuusikin pystyyn. Tämähän ei jättänyt sitä sitten rauhaa. Ei tietenkään. Ei. Ja se oli kumossakin heti yöllä sit. Mut nyt muistettiin jotain semmoista kissakorrokotet. Okei. Niin mä en oikein tiedä toimiiko vai ei. Kun se on vähän niinku siinä, että ei se mene siihen, mutta sit on hetki, kun sit se menee syömään sitä. Mutta mä en tiedä oikein toimiiko se vai ei. Mut on se nyt vähän enemmän jättänyt sitä rauhaa. Et joo. Voihan riiviä. Me tossa leipastiin eilen joulutorttuja, kun meillä oli tarkoituksen silloin itsenäisyyspäivänä leipoa. Mut sit me ei ehittykään, niin sit me leivottiin eilen. Oli ihan hyviä. Valmistaikinasta. Joo. On laiska, en jaksa tehdä. Niin, kun meillähän menee just silleen, että me äiti aina tekee se taikina. Niin sit just, että mähän pyysin siltä joku vuosi se taikina ohjea, mutta en mä ikin sit tehnyt sitä. Ja jotenkin, mä oon joskus tehnyt niinku valmistaikinasta, mutta ne ei ole läheskään niin hyviä. Ei varmastikaan. Niin sit se on ollut vähän sillä, että mä tyydyn sit vaan siihen yhteen kertaa vuodessa. Niin Mitäs joulutorttua te teitte? Ihan perus. Perus nyt on se luumuhilla. Onko teillä luumuhillaa? On. Oikeesti? Joo. Okei. Miksi olis nyt hämmentynyt? No ei kun... No siis onhan luumuhillalla ihan hyvää. Kun niitä on kaikkia niitä kinuskia ja sitä omenakanelia ja on, mut kaikkea. Ne on ihan törkeä hyviä. Siis mä oon joskus jo maistanut just jotain, olisiko se ollut joku omenakaneli, en tiedä, joku omena, niin se oli kyllä siis ihan hyvää, mutta mä haluan sen, että se on perinteinen, niin mä jotenkin tykkään siitä sen takia. Ehkä joskus vois maistella sit niinku niitä muitakin. Silloin kun mä olin yksin ja niinku edellisessä elämässäni, niin mä hain tein kanssa niinku luumuhillalla. Mut sitten tämän ansiosta, tämän miehen ansiosta, kun se ei syö niinku luumuhillaa. Okei. Niin sit niinku hän sai mut tutustutettua muuhun maailmaan. Ja sit me ollaan kokeiltu ne kaikki kinuskeja. Ja sit Lidlissä oli ainakin kinuskipäärynä oisko ollut ja kaikkea. Sittenhän niitä on niitä vadelmamarmelaadia ja kaikkea. Sitten oli joku, että laitetaan vaniljakreemiä. Ja kaikkea niinku tällaista ollaan tehty. Ja nyt sitten viimeksi me tehtiin vadelmajogurttisuklaatorttuja. Nam. Ne oli ihan vitun taivaallisia. Siis miten? Siis ensin laitettiin vähän vaniljatuorejuustoa. Sitten vadelma marmelaadia. Ja sitten pari palaista suklaata siihen. Tai vähän niinku pieniä paloja suklaata siihen päälle. Ja uuni. Nam. Ne oli ihan törkeä hyviä. Oli. Nam. Enks mä kertonut sitä täällä?
En oo sit kertonut. Mä ajattelin, kun siitä on hetki aikaa. Kato, kun ei, kaikki unohtuu. Et mun mielestä. Joo. Sitten ootko sä käynyt testaamassa sitä Friends and Burgersia? En. Ok. Ok. En oo vielä. Joo. Joku päivä. Me haettiin sieltä sunnuntaina ruokaa. Se on kyllä hyvä paikka siis. On, mutta ne vaan sai mun tilauksen väärin. Ai. Kun mä en siis tiennyt, että sä voit vaihtaa niinku niissä muissa hampurilaisissa sen pihvin. Niin tietysti mähän halusin sen cheese and onion, mut niinku sillä crispy chicken pihvillä. Joo. Ja mä sanoin sille kassalle, että niinku, et vaihtaa ne, tai sen pihvin, niinku siihen crispy chickeniin. Ja sit mä mentiin odottaa, ja sit kun se vitun piippari piippas, niin me mentiin hakemaan. Ja sit se vaan kokki oli sieltä niinku keittiöpuolelta. Et pitikö nämä molemmat vaihtaa vai toinen? Niinku tämmönen ihmeellinen kysymys. Mm-hmm. Ja se niinku mun miehellä, kun mun mies oli menossa siihen, niin kysyi. Ja mun mieskin oli vähän silleen, mikä kysymys tää oli? Mm-hmm. Ja sit se oli silleen niinku molemmat. Joo, ei mitään. Sit ei siinä kauan sit mennyt, kun me saatiin se. Ja me tultiin kotiin. No mulla oli hampurilainen, missä on naudanlihapihvi, mutta myös se kanapihvi. Okei. Okay. Joo. Weird. Joo. Mä en niinku tiedä, mikä se ongelma siinä oli, että mikä, mut sit mä vaan otin sen naudanlihapihvi pois ja annoin se mun miehellä hampurilaisen ja söi se sillä yhdellä kanapihvillä. Se on outo jotenkin. Mut ei silti siis, niin kuin mä miehellekin sanoin, että niinku, kyllä mä niinku tän annan anteeksi. Juu, totta kai se on vasta auennut ja siellä on ihan uudet työntekijät ja kaikki. Joo, ja ihan vitullinen kiire. Juu, sitä ihmisiä, just. niin nimenomaan. Että totta niinku, kai joo. Niin. Mut oli vähän silleen niinku outoa, että molemmat vai toinen vai mikä? Niin jos se on vielä niin kysynyt, että molemmat vai toinen ja se on vastannut, että molemmat, niin luulisi, että se sitten niinku, ehkä siinä olisi tullut joku ajatuskatkos. Niin, en tiedä, mutta kyllä se oli silti hyvää. Varmasti. Ja sitä mä just niinku sanoinkin, että tosta varmaan tulee semmonen rafla, että jos oikeasti miettii, mihin syömään, niin sinne. Jep. Joo. Joo. Mut me ollaan tässä aika kauan menty. Siis me ollaan puhuttu niinku 20 minuuttia ihan vitu turhaa paskaa. Ei se mitään. Ei haittaa, koska ei tähän jaksoon niin varmaan tulekaan ihan mitään niin paljon. Ei sitä koskaan tiedä. No ei kyllä tiedäkään. Et mihin tää lähtee vielä. Ei, mutta siis tosiaan kun tuossa alussa jo puhuttiin vähän, niin tarkoitus oli puhua niinku, että mistä kaikki sai alkunsa. Miksi me ollaan tässä äänittämässä ja niin. Niin, miksi me ollaan tässä? No siis mun äiti synnytti mut. No ei, mut siis No ei mut kun miettii, että ala-asteen jälkeen. Eihän me oltu niinku missään tekemisissä. Mä mietin tätä samaa eilen illalla muistaakseni. Jotenkin silleen, että sä oot ainoa ihminen mun elämässä, joka on jäänyt ala-asteelta asti. Oi, että ihanaa. Ei, mutta oikeesti. Sä oot periaatteessa mun pitkäaikaisin kaveri. Vaikka me ollaan oltu välissä, niinku, et ei olla oltu yhteyksissä, mutta tässä me ollaan silti. Nimenomaan. Niin. Ei, nimenomaan. Ei mullakaan ole muita. Sitä just. Ei mulla ole muita kuin sut. Mut niin. Mut sitä mä en muista, että kun mehän mentiin sitten sinne, tai käytiin tuossa koululla, sitä meidän vanhaa opettajaa moikkaamassa ennen kuin hän jäi eläkkeelle, niin oltiinko me ennen sitä puhuttu tästä podcastista? Mun mielestä me puhuttiin joo. Koska mistä se sit lähti? Mä en edes tiedä. Kun mä rupesin niin mietin just sitä, mistä se sit niinku lähti. Että mistä tää idea niinku oikeasti alunperin tuli. Koska siis meitähän piti olla 3. Niin. Mut kun mulla on semmonen jotenkin niinku muisti, kun mä en mieti vaan, että miksi vitus mä oon laittanut sulle viestiä. Se on niinku jotenkin outoa silleen ajatella, kun me ei ollut oltu kuitenkaan tekemisissä. Niin miksi me... Missäköhän mä oon lähestynyt sua? Onko se ollut Instassa? Kun mä oon siis just menossa IG:sään
Kun enkö mä niinku laittanut Come on. sulle tästä silloin viestiä? Mulla on semmonen olo. Mulla on ollut itseltään haaveen jo pitkään. Kun mä en ole halunnut aloittaa sitä yksi, niin mä ajattelin, että mun on pakko saada tähän joku kaveri. Siis ainoa mitä meillä on IG:ssä, niin 1.11.2023. Okei. Okay. Et mä luin, niin sä olit laittanut mulle, että sä luit sen mun ilmoituksen siitä Pori-kahvila-hommasta Joo. ja kissakahvilasta. Että ajatteliks ihan yrittäjäksi lähteä ja sua kans kiinnostaa tää. Mm. Ja sä et halua yksin, että jos mahdollinen yrityskumppani kiinnostaa, niin hit me up. Ja sit just näin. Ja sit niinku pari viikon päästä laitat mulle, että heips, eikö me joskus puhuttu podcastin tekemisestä, olisiko vielä kiinnostusta? Niin. Mut milloin me niinku, missä me alunperin sit niinku siitä, Helvetin hyvä kysymys. koska sehän oli sit silloin kesällä. Mutta voiko se olla Snapissa sitten? Mutta onko se ollut Snapissa? Kun sähän sanoit, että se on välillä ollut se niinku pois. Joo, mulla oli se pois silloin joskus. Niin. Olisi voinut tehdä taustatutkimusta. Ois voinut, mutta hyvin tää tässä. Mä katson menee. hyvää kontenttia tähän jaksoon. Joo. Ei kumpikaan tiedä mistään mitään. No tässä nyt mennään siihen tän. Mut meillä on 3. marraskuuta 2023, niin ensimmäinen snappikeskustelu tallennetuis. Mä oon WhatsAppissa just. Koska se ei. Meillä oli WhatsAppissa joku ryhmä. Tän 3. kanssa. Niin olikin Niin muuten. oli. Niin oli. Mut sit se jäi syystä X. Ei me vaan sit jotenkaan niinku lähetty sitä viemään eteenpäin. Niin, ok. Täällä on nyt nää. Ei. Missä vitussa me ollaan keskusteltu? Koska WhatsAppissa ainakin mulla, niin täällä on just tää, kun me ollaan menossa sinne koululle, joka tapahtuu 2022. Ja sit seuraava mulla onkin, että sä oot laittanut ChatGPT:lle tästä logohommasta. Et Okei. mitä se niinku. Niin. Koska niinku nimenomaan jossain, vai olisiko se ollut jostain Facebook? Kun en mä nyt, onko se ollut joku Facebook-julkaisu johonkin ja sitten. Siis tää on hyvin mahdollinen. Niin. Jotenkin ja sitten vaan niinku, että hei, perustetaan nyt podcast. Niin, koska mehän ei siis, en mäkään tuntenut tota 3. ihmistä. En minäkään. Niin Niin. tää on vitun hämärä juttu. Niin. Mut niin, alun perin siis piti olla 3 ihmistä täällä näin, mutta ei siitä ei ikin tullut mitään. Kun en mä muista edes, kun en mä vissi ikinä sit nähty. En mä tiedä, Ei näittekö nähty. te? Ei. Meillä oli ehkä joku puhelu tähän liittyen joskus, Joo. mut sit se vaan niinku jäi. Niin. Joo. Ja sit meni muutamia kuukausia ja Niin, sit sä slaidaat mun DM:ää ja nyt vittu. Ja sit me aloitettiin tää. mut ei silti miettiä, että se oli siinä niin kuin lokakuun lopulla, kun sä sen viesti mulle laitoit. Ja eka jakso tuli ensimmäinen tänne niin kuin tammikuun alussa. Jep. Että se oli niinku oikeasti sit niinku Se oli. näin. Joo, kun mä olin just sillä, että vittu, että nyt tää sit tapahtuu kanssa. Niin. Sitten oli kauhean kiire hommat, mikit ja kaikki. Että tässä me nyt ollaan. Niin ollaan. Ja niin. En mä oikein tiedä. Siis, tää on ihan super kivaa, mä tykkään. Me ollaan molemmat tämmöiset, me tykätään puhua niinku asioista ja paneutuu semmoisiin syvällisiin juttuihin ja kaikkea. Se on kivaa ja just se, että niinku, koska me ei kumpikaan ole mitään somejulkkiksia, niin ei meillä ole seuraajakuntaa jo valmiiksi. Me tiedettiin, että ei meillä tule ole paljon kuuntelijoita. Tai ajatus oli tällainen, ainakaan heti. Ja sitten, että noustaanko me ikin täältä mihinkään. Mutta me tehdään tätä, koska me tykätään tästä. Ja nimenomaan se on se asia, mikä nimenomaan sun täytyy tykätä siitä, mitä Nimenomaan. sä teet. Koska jos me tehtäisiin tätä vaan siksi, että me haluttaisiin näkyvyyttä ja jotenkin niinku päästä ton pinnalle, niin ei se niinku vaan toimisi. Ei, eikä se olisi sit semmoista aitoa. Ja Ei semmoista oiskaan. Niinku, ei. Et nimenomaan, että ei, mua ei rehellisesti kiinnosta, että onko meillä nyt se
miljoona kuuntelijaa? Vai Siis- se yksi kuuntelija? Ei. Siis mulla on myös se sama, että, niinku, että se on ihan sama periaatteessa, mutta mulla on myös se, että totta kai se olisi hienoa. Olisi, siis totta kai. Helvetin hienoa, Niin. jos meitä kuuntelisi oikeasti monet ihmiset. Me oltaisiin jossain niinku Spotifyn top 10, tiiäks, se olisi ihan hullua. Mutta se, että se ei myöskään haittaa mua, jos niin ei käy, koska tää on kivaa. Ja nimenomaan me tehdään tätä itsellemme. Mm. Me niinku... Tää on meille. Niin jo. Niin. Mm. Mm. Ja sitten on niinku totta kai, mikä meillä on pointtinakin, niin puhuu just asioista, mistä ihmisten on vaikea puhua. Et niinku kaikki tämmöiset diipit aiheet, mistä harvemmin ehkä kuulee. Joo, ja sekin, että kyllähän mekin voitais mennä vielä niinku oikeasti syvemmälle. Voitais. Niin. Ja varmasti tullaan joskus Niin. menemäänkin. Niin. Mutta Mut just se, että niinku saa sitä vertaistukea ja just sitä, että kun... Vaikka sen tiedostaa, että ei ole niinku ainoa ihminen maailmassa, ketä kamppailee tällaisten asioiden kanssa, mutta siinä hetkessä se tuntuu siltä, että sä oot Niin. ainoa ja kaikilla menee hyvin. juu, se on. Mut sekin, että niinku, kaikilla on ongelmia, kaikilla on jotain, me ei olla yksin. Ja kaikesta selviää. Mm. Niinpä. Et ollaan mekin molemmat aika vuoristorataa menty ja Todellakin. et niinku, ja kaikesta ollaan selvitty ja ollaan vahvempia ja näin. Niin. Nimenomaan. Ja onhan se oikeasti hienoa, että miettii, että joku haluaa kuunnella. Joku Joo. jaksaa kuunnella. Ja vittu yli 50 ihmistä. Anteeksi mä nyt kiroon, mutta silleen voi joku fiilis tässä päällä, mutta silleen, että mulla on niiden ykkösenä. Mä pystyn. Niin. Ja nimenomaan me ollaan tehty tätä vuoden. Niin. Niin jotenkin niinku todella uskomatonta. Ja jos meillä on niinku, jos tää on nyt jakso numero 42, niin silleen, että joko ne ei oikeasti kuuntele hirveästi muita podeja, tai sit ne on kuunnellut meidän jaksoja niin monta kertaa, koska meillä on kuitenkin silleen aika vähän jaksoja vasta. Ja sit jos miettii vaikka sitä podia, joka on ollut jo kauan ja siellä on yli 100 jaksoa, niin silleen, että tiiäks, kun vertaa sitä, niin sitten on saanut kuunnella meitä aika paljon. Tai sitten ei vaan oikeasti kuuntele mitään muita, mikä olisi myös tosi outoa. Mutta, jollet sä kuuntele muita podeja, niin sulle ei tule podcasteja siihen. Koska mulla ei tullut podcasteja. Ja mähän en ole kuunnellut muuta kuin meidän jaksoja. Okei. Ja mulla ei tullut edes sitä. No sitten. Niin. Tosi outoa. Niin. Eli oikeasti niinku, että niin. Ja kun, siis mulla ei ole niinku mitään hajua mun tuttavapiiristä, tai kukaan ei ole ainakaan tullut sanomaan mulle, että hei, me oltais niinku, tiiäks, sen ykkönen. Joo, siis kun tää on nimenomaan Kun ei ole ketään niinku ei oo ketään kaveri. tullut. Ei oo ketään sanonut. Niin. Ei. Et ainoa, kenen mä tiedän, että kuuntelee, niin on toi Niin. yläkerran mies tuolla. Sitä just. Et muista mulla mitään tietoa. Ei kans. Siis kyllä mä tiedän, että joku mun tuttavat kuuntelee jotain jaksoa sillä tällä, mutta kun niin. Mieti, että siellä olisi jotain niinku just ihmisiä, kenen kanssa sulla on mennyt välit ja Niin. sitten tuli vihaa sua ja No ihan varmasti on semmosiakin siellä. että sitten ne vaan kuuntelee ja mietin nyt. Mm. Tai mieti, jos siellä on jotain ihmisiä, ketkä oikeasti on salaa ihastunut suhun ja Oo. miettii, kun ei saa sua ja ainoa mitä niillä on, niin tämä. Mistä sitä tietää? Niinpä. Ei voi tietää. Niin, mutta kiitos teille kaikille vihaajille ja rakastajille. Kiitos. Kuunnelkaa ensi vuonnakin. Ei, mut nimenomaan te kaikki myös vihaajat, ketkä ette nyt tykkää ja valitatte, niin täällä me ollaan. Ollaan ja tullaan olemaan. Niin. Me ei täältä lähetä. niin. Vaikka jodellis yritättekin saakeli. Vähän haukkuu meitä. En ole kyllä hetkeä silti lukenut sieltä meistä mitään. No mäkään. Mutta se on jo saavutus, että pääsee vittu No jodeliin. vittu, tämä! Me ollaan vielä julkkiksi. Nimenomaan. Mutta mikä on ollut sun lempiaihe meillä tähän mennessä? Se voi jumalauta, kun mä en edes muista En mäkään. Siis mä virkistän vähän. Anna mennä, mäkin voisin katsoa vähän. Että... Vähän meidän jaksoi täältä. Siis yksi, mikä on ollut ihan vitu hauska. No se meidän Alias jakso. Sehän oli ihan vitu hauska. Niin oli.
Mut sit myös tää me ei vaan ymmärretä. Joo, se oli Siis niinku, hyvä. kyllä. Sitten tietysti meidän seksijakso. Mut edelleen, kun me nyt sitten vielä muistellaan tätä meidän hienoa vuotta ja palataan meidän ensimmäisen jaksoon, niin voi jumalauta. Mä en halua kuunnella sitä. Eikö siis mä just tässä niinku mietin, että mun tarvii alkaa pian valmistella jo meidän niinku tämän vuoden vikaa jaksoa. Ja kun se vaatii sitä, että mä sit kuuntelen ekaa jaksoa. Sillä kaikki te ihmiset siellä Jodelissakin, ketkä nyt kuuntelitte sen jakson, niin me tiedetään, että se oli hieman shit. Se oli ihan vitun. Se oli siis shit. Tiedetään. Oikeesti. Siinä oli jännitystä molemmilla. Joo. Meillä oli vain yksi mikrofoni. Niin olikin muuten. Niin. Totta. Ja nimenomaan, koska se oli eka kerta, kun me nähtiin moneen vuoteen. Niin. Nimenomaan, kun sekin oli vielä siinä. Että ei pelkästään se, että nyt me äänitetään podcastia, vaan se, että me oikeasti nähdään toisemme kuinka monen vuoden jälkeen. Niin. Sekin oli vielä siinä, ja sitten meillä oli se yksi mikrofoni siinä, ja sitten meillä oli hieman teknisiä ongelmiakin, ja sitten me oltiin semmoisessa hyvin isossa, korkeassa huoneessa äänittämässä sitä, ja Joo. Siinä on niinku kaikki pielessä. Mutta siis, joo, että jos kuuntelette sitä ekaa jaksoa, se nyt on silti vähän ehkä huono sanoa tässä jaksossa, että please kuunnelkaa siitä vielä eteenpäin, koska se paranee siitä kyllä. ei, mutta siis kiitos kaikille, ketkä oikeasti jatkoitte kuuntelua, ja Jep. annoitte meille mahdollisuuksia. Ai vitsit. On tää ollut kyllä aikamoista. Mutta sillä, meidän vuodella. Kyllä. Otetaan nyt kippistellään tästäkin jo. Kippistellään vaan. Kippis. Et me tehdään muistelua jo tässä ja sitten pari viikon päästä uudestaan. Niin. Tässä me nyt muistellaan ehkä vähän eri tavalla sitten taas. Niin. Mut sähän olet meidän editoija. Kyllä. Niin miltä editointi tuntuu? Onko se vielä vaikeeta? Tai ei tai siis... Ei ole vaikeeta. Mä oon saanut siihen semmoisen tatsin, mut mulla on se, että mun on niinku vaikea aloittaa sitä. Se on vähän sama kuin salin lähteminen. Vituttaa alkaa, tai niinku lähteä sinne, mut sit kun sä teet sitä ja oot saanut sen valmiiksi, niin sulla on hyvä fiilis. Ja silleen, kun sit mä aina ajattelin, että vittu, että tähän menee niin kauan aikaa, mutta ei mulla oikeasti edes mene siihen enää niin kauan aikaa, koska mä niinku, tiedätkö, mä haltsaan ne kaikkia ja silleen, mulla on semmoinen oma tietty taktiikka siinä ja niinku kaikki tää, niin se tapahtuu yllättävän nopeasti. Mut silti se on jotenkin aina silleen, että ei vittu, mun tarvii editoida. Mut niinku, en mä tiedä. Mut siis, niin. Silloin kun just aloitettiin, niin eihän mä ollut editoinut ääniraitoja ikinä. Että joo, mä oon tehnyt YouTubeen joskus jotain heppavideoita. Mutta en oo niinku tällaista editointia harrastanut. Niin kaikki on ihan itse opeteltu ja näin. Nyt se sujuu jo hyvin. Hyvä kuulla. Kyllä. Eihän me sovittu niinku vissiin mitenkään, kun se vaan vähän niinku sit meni silleen, että mä hoidan editoinnin ja sit sulla on vähän niinku se some. Vähän niinku joo. Niin. Niin. Ja se toimii mun mielestä niin hyvin, koska sit mä en ikinä muistais päivittää mitään. Ei silti voin nyt tässä kertoa, että vähän on tämä somen päivittäminen jäänyt pienemmälle. No mutta esimerkiksi mä katsoin just, kun meidän stories oli jotain Itsenäisyyspäivänä. niin vittu mä ois ikin tainnut laittaa sin mitään. Mut nää on näitä. Mut se on niinku jotenkin luontevasti vaan mennyt niinku tolleen noin. Ja... Niin jo. Eikä silti ei me ikin sovittu siitä, mutta se oli vähän just mulla silleen, että kun no sä editoit, niin mä aloitan nyt vähän tätä somepuolta. Jep. Mutta ei olla lähdössä mihinkään. Ja... Paitsi tammikuussa. Joo, tammikuussa lomaillaan ja sitten lomaillaan heinäkuussa. Ja periaatteessahan niinku tai helmikuussa meillä alkaa
kausi 3, jos miettii sillä kausittain. Niin, totta. Ihana elämäni 3.0. Joo, näet super now. Ei niin? Mut kyllä. Ja musta olisi joskus kiva keksiä niinku vaikka joku teemakausi tai jotain niinku uutta johonkin, tiedätkö, niinku, kun meillä on nyt nämä herkut. Niin, taikoja siis tehdään täällä. Jep, jotain uutta. Tiedätkö, mikä oli myös kiva uutinen? Ei liity meihin mitenkään. No. Box tuli takas. Joo, mä en kestä. Mä siis itkee. Siis kun mä näin aamulla sen ilmoituksen mun puhelimessa, Podmilta tuli, että box palaa, niin mä olin silleen, oh my god, apua. Tuleeko se vaan Podmille? Mun mielestä mun on pakko sit hommata se. Mut 4 jaksoa. Mun on silti pakko. Mun on niinku pakko kuunnella. Siis en oo vielä kuunnellut. Niiltä tuli nyt itsenäisyyspäivänä eka jakso. En oo vielä ehtinyt kuuntelemaan. Mut mä en kestä. En mäkään. Kun jotenkin tuli vaan niin nostalginen fiilis, kun mähän en kuunnellut kiva kun nyt puhutaan sitä aivan muista podcasteista. Mut mähän en kuunnellut Boxia niin kuin aikaisempaa, paitsi silloin kun musta tuli sinkku. Olipas vaikeasti selitetty. Mut se oli se, ja sit hän päätti itse asiassa lopettaa silloin. Ja mähän en oo kuunnellut siis muita. Ja nyt mä aloitin sen itse asiassa uudestaan. Tai niinku ihan alusta. Mä oon kuunnellut sen kanssa alusta siis muutaman kerran. En tiedä, pitäisikö taas aloittaa. Ja sit mun on pakko tehdä itse asiassa niin, että mä aloitan sen ihan alusta ja sit mä kuuntelen siihen jatkoksi vielä ne uusimmat nyt sitten, mitkä tulee. Se on ihana podi kyllä. On kyllä. Vieläkö me saadaan jotain irti? Ei tässä kai oo sit muuta enää. Ei ainakaan niinku. Me äänitellään nyt toinen jakso tähän perään, niin Niin äänitellään, joo. Mä menisin jo, että mistä me puhutaan. Itse asiassa mullakin tuli semmonen, mikä se oli? Saadaan vähän lisää herkkuja juomaan. Jep. Mutta hei, biisit ensin. Mun biisi on Jenni Vartiainen, Tule meille jouluksi. En mä laitakaan kumpaakaan noista. Apua. Ei kun nyt mä menen nyt sit niinku oikeesti OG:lla. Joulumaa. Ihana. Joo. En mä tiedä, onko sitä joku muu tai varmasti on tehnyt, mutta mulla on Katri Helenan versio. Okei. Mutta joulumaa. Ihana. Yes. Kyllä. Näillä menemme. Kyllä. Eteenpäin. Ei mitään, ensi viikkoa. Ensi viikkoa.